Tehän on Suomen suurin sosiaali- ja terveydenhuoltoalan ammattijärjestö. Meillä on yli 160 000 jäsentä ja asiantuntijoilla on yli 100 ihmistä töissä. Näin iso järjestö vaatii aika paljon IT:tä toimijakseen. Compare IT:n avulla me ollaan saatu 130 000 € vuodessa IT-kuluista pois. Säästyneitä kuluja käytetään muun muassa jäsenpalvelun kehittämiseen. Muitakin hyviä säästöesimerkkejä löytyy. Suomalainen pörssiyhtiö, joka pyörittää 30 miljoonan liikevaihtoa, säästää yli 20% IT-kuluista. Compare IT auttaa yrityksiä ja yhteisöjä. IT-kustannusanalyysimme avulla saat tietää, ovatko kustannuksesi markkinahintaisia vai eivät. Mikäli eivät, niin kerromme, kuinka kustannuksia alennetaan. Toinen Compare IT:n tarjoama hyöty on IT-kustannusten ennustettavuus. Analyysimme avulla saat tietää pitkän ja lyhyen aikavälin IT-kustannuksesi ilman yllätyksiä. On myös erittäin tärkeää tunnistaa IT-riskisi. IT-kustannusanalyysimme avulla saat tietää, kuinka ennaltaehkäistä tai jopa poistaa IT-riskisi. Ota yhteyttä, niin autamme sinua varmistamaan, että IT-asiasi ovat kunnossa.